Hyvää iltapäivää kaikille myös mun puolesta. Tosi hieno olla täällä. Nyt lähdetään tarkastelemaan hetkeksi vielä sitä, että mitä on oppilaan hyvinvointi, mistä se rakentuu tämmöisessä ulkonäkökeskeisessä kehotietoisessa ajassa ja miten niin kuin arviointi säätelee meidän kokemusta siitä, että miltä se tuntuu. Tuo otsikko, että jotenkin sai mut ensimmäisenä miettimään sitä, kun siellä mietitään, että onko se hyvinvointia tukevaa vai onko se niin kuin ahdistusta lisäävää. Väistämättä heti nousee yksi psykologinen lainalaisuus, joka meidän on aina aikuisina hyvä muistaa, koska me myös oman puheemme kautta opetetaan sitä meidän lapsille ja nuorille. Eli kieli luo mieltä, mieli luo kieltä. Ja sillä on iso merkitys, niin kuin Moven kohdalla on paljon puhuttukin, että miten me niin kuin puhutaan näistä asioista. Että minkälaisia että saadaanko me tehdä jotain vai joudutaanko me tehdä jotain ja kaikki tämmöiset yleiset niin kuin kielen lainalaisuudet. Ja sekin, että miten me tuotetaan tätä ajatusta, mä ymmärrän, että tämä kysymys on relevantti, koska niin kuin kohta käydään läpi, että mitä meidän aika on saanut meidät ajattelemaan meidän arvosta tai siitä, että miten meidän arvoa mitataan, niin on tosi tärkeää, että myös kohdataan tämä kysymys tosi niin kuin suoraan. Ja samanaikaisesti just miettii ehkä siitä sitten eteenpäin, että miten me niin kuin jatketaan tätä. Mulla on itsellä siis se tausta, että mä oon oppimis- ja motivaatiopsykologi taustaltani ja toiminut koulumaailmassa 20 vuotta ja 30 vuotta nuorten parissa. Ja mua jotenkin aina vaan puhututtaa tai liikuttaa uudestaan ja uudestaan se, että kuinka ihmisessä on elämä. Ja musta tuntuu nyt, kun on ollut 2 vuotta työterveyshuollossa, niin ennen kaikkea voisin sanoa, että lapsissa ja nuorissa. Että jotenkin niin kun nyt, kun on mennyt aikaa, niin hahmottaa sen, että kuinka ihmisessä on elämä. Ja tiede ja tutkimus sanottaa asiaa tosi eri tavoin tai ehkä jotenkin etäisemmin, mutta mä oon viime vuosina käyttänyt juurikin tätä lausetta, että ihmisessä on elämä. Ja jos me mietitään koululaista ja koululaisen hyvinvointia, niin jotenkin se ajatus siitä, että ihmisessä on kaikki tasapainoa, hyvinvointia, elämää puolustavat mekanismit. Me on todella helppo ymmärtää tämä somaattisella puolella tai hyväksyä tämä somaattisella puolella. Käytän usein esimerkkinä sitä, että jos käteen tulee haava, niin me kaikki pystytään hirveän helposti niin kuin ymmärtämään se, että aivot lähettää valkosoluille käskyn korjaamaan se haava. Mutta se, mistä me hirveän vähän puhutaan ja ehkä vähän niin kuin epäröiden jopa otetaan vastaan, niin meillä on myös mielen valkosolut. Eli ihmisessä on joka tavalla psyyken ja aivojen näkökulmasta kaikki mekanismit, jotka pyrkii samalla lailla korjaamaan haavaa, traumaa, kipua, ahdistusta, epätasapainoa. Ja aikuisena jotenkin, varsinkin ajassa, jossa on nyt viimeinen 10-15 vuotta kasvatussosiologisesti selkeästi havaittu tämmöistä ylihuolehtivaa vanhemmuutta, jota curling- tai helikopterivanhemmuuden nimilläkin mediassa paljon puhutaan, niin jotenkin ehkä niin kuin palata sieltä toisesta reunasta enemmän takaisin siihen suuntaan, missä me luotetaan siihen, että ihmisessä on elämä myös koululaisessa. Ja tasapaino, hyvinvointi ei ole vaikea asia. Se on kauhean arkisia asioita. Se on psykofyysis-sosiaalista kokonaisuutta. Me tiedetään tänä päivänä erittäin hyvin, kuinka keho vaikuttaa mieleen ja mielikehoon. Ja sen takia mun mielestä on tärkeää normalisoida myös kehoon liittyvää tutkailua ja mittaamista ja seuraamista ja kannustamista. Et se on niin kuin, ehkä se normalisointi on se, mitä itse ajattelen, että on hyväksi nyt just tässä ajassa. Sopiva vaihtelu on sitä, että me ymmärretään, että ei tehdä monologisesti asioita, vaan ehkä just se kliseinenkin lause epämukavuusalueelle meneminen, termi, josta itse en tykkää, puhun usein kokemusalueelle menemisestä, koska se epämukavuus heti niin kuin antaa tavallaan sen viestin, että nyt tämä tuntuu epämukavalta. Jos me puhutaan, että no niin, nyt mennään tämmöiseen mittaukseen, osa teistä pääsee ehkä kokemusalueelle, niin tavallaan niin kuin se tuo heti sitä mielikuvaa, kieli luo mieltä, mieli luo kieltä eri tavalla siihen asiaan. Ja se on myös sitä vaihtelua mielen alueella. Hyvinvointiteoista me tiedetään terveyden puolelta, että juurikin se, että me tuetaan ihan sieltä lapsuudesta saakka
semmoista tervettä suhtautumista omaan kehoon ja siitä huolehtimiseen, niin rakentaa niitä hyvinvointitekoja myös siellä aikuisuudessa. Mutta se, mistä viime vuosina eniten on hyvinvointialalla noussut tutkimustuloksia, on juurikin tämä minä-tyytyväisyysalue, eli tyytyväisyys itseen, myötätunto, itsemyötätuntotaito ja sen yhteys siihen, että miten me sitten pidetään itsestämme huolta, ollaan me sitten 10-vuotiaita tai 50-vuotiaita. Me tiedetään, että lapsen, nuoren ja aikuisen persoona on yhteydessä kyseisen ihmisen hyvinvointiin. Ja sen takia Movenkin näkökulmassa täällä on tänään noussut monta kertaa jo esille se, että kuinka se lapsen tuntemus tukee sitä, että mittaustilannetta esimerkiksi. Ja juuri se, että ymmärretään siitä persoonasta, miten se ilmenee erilaisissa tilanteissa. Mä en tänään mene tuohon aiheeseen enempää, mutta halusin tähän johdantodiaan nostaa sen esiin, koska itsellä nousi jotenkin hyvinvoinnin alueella, että Move on matka. Että jotenkin se persoonakin on niin kuin mukana siinä kaikessa mittaamisessa ja me niin kuin voidaan nähdä sen kanssa ja kautta sitä suhdetta liikkumiseen ja omaan kehoon ja niiden hyvinvointiin. Psykologina lähdin, tai tämä aihe tänä syksynä on nostanut mulle paljon mieleen. Mä oon toiminut urheilupsykologina 10 vuotta ja tämä nosti väistämättä mieleen psyykkiset taidot, että miten ne kehittyy. Täällä on ehkä tänään katsottu paljon just sitä, että miten niin kuin kehon näkökulmasta mikäkin kehittyy tai muuttuu ikä niin kuin ryhmissä. Ja mä tarkoituksella nostin tähän nyt sitten niin kuin psyykkiset taidot, joita on ehkä harvemmin eksplikoitu tämän aiheen ympärillä. Ja ihan tuollain tämmöisenä niin kuin perusajatuksena sieltä nousi todella nopeasti monenlaisia psyykkisiä taitoja, mitä Move-mittaus mahdollistaa psyykkisinä taitoina sen kehittymisen. Ja mä ihan tarkoituksella halusin pikkasen vielä tarkentaa tätä, että jos me mietitään ihan sitä psyykkistä valmentamista, mikä ehkä luo sen konnotaation tuonne urheilumaailmaan tai kilpaurheiluun, niin otinpa vielä nekin, että jos me ajatellaan psyykkistä valmennusta, että mittaaminen, arviointi, kilpailu, se kehittää niin kuin metakognitio, ajattelua ja sen käyttöä, tunteiden säätelyä, no varmasti motivaatiota ja asennetta, monenlaiset mittaamisen tilanteet siellä arjessa, keskittymisen säätelyä taitona ja sitten tietenkin minäpystyvyyttä. Aivan väistämättä, aina kun me kilpaillaan tai mitataan, niin ihminen aina vertaa ja se rakentaa sitten sitä keskustelua, sitä sisäistä puhetta itsensä kanssa, että mitä mä ajattelen itsestäni, mikä mun minä käsitys itsestäni tässä kohtaa on. Mutta sitten kun mä rupesin kelailemaan, mä kävin kertauksen vuoksi ison määrän Move-aineistoja läpi ja tutkailin, että mitä sitten psyykkisiä taitoja siinä niin kun näkyy. Niin me voidaan kaikki olla aivan varmoja siitä, että nämä tismalleen samat asiat, mitä esimerkiksi tuolla psyykkisen valmennuksen puolella nousee esiin, niin Move-mittaus mahdollistaa näiden taitojen kehittymisen. Ja mun mielestä täällä aikaisemmin nousi OPSit jo päivän esityksissä esiin, niin mun mielestä ihana osoitus siitä, että kuinka niin kuin monenlaisissa koulun ja oppimisen tilanteissa me voidaan oppia juurikin sitä kokonaista ihmisyyttä ja tukea lapsen ja nuoren hyvinvointia. Just se tilanne, kun me ollaan jollain tavalla oman rajallisuuden äärellä, ne on niitä tilanteita, jotka mahdollistaa lapselle ja nuorelle, siis erityisesti juuri ne tilanteet mahdollistaa tunteiden ja ajattelun säätelytaitojen oppimista. Eli me tietyllä tavalla missataan mahdollisuuksia, jos me aletaan välttelemään jotain toimintoja tai pelkäämään ahdistusta. Saatteko kiinni ajatuksista? Et mun mielestä tässä on niinku ihan mieletön niinku mahdollisuus siihen, että niinku minkälaisia taitoja juurikin siellä kokemusalueella pääsee sitten kehittymään. Ja mä tiedän 20 vuoden koulupsykologi taustalla, että suomalainen koulu on psyykkisesti turvallinen paikka. Tämä on hyvä paikka harjoitella niitä asioita ja ahdistusta ei tarvitse pelätä. Ja se, että lapsi ja nuori esimerkiksi lähtee vastustamaan tämmöistä mittaamista tai tällä tavalla niin kuin arviointia ja paperille laittamista, niin muutosvastarintahan kertoo aina siitä, että ihminen on lähtenyt jo hyväksymään muutoksen.
Eli sehän kertoo vain siitä, että hän on lähtenyt jo mukaan tähän ajatukseen ja se on osa sitä. Mieli on rakennettu, aivot on rakennettu niin, että se aina varmuuden vuoksi ensin vastustaa asioita. Se on niin kuin terve ja tarpeellinen reaktio, että mieli niin kuin tutkailee, että onko tämä vaarallinen tilanne. Ja me aikuisina meidän täytyy niin kuin omassa päässämme ja myös siinä tilanteessa vaan osata normalisoida, että se on terve reaktio. Aivot varautuu ja osalla meistä meidän elämänhistoriasta käsin aivot ylivarautuu. Ja se on ihan ok. Se harmitus. Se on se harmitus, mistä me on täällä tänään puhuttu. Juuri näin. Mutta siinä on hyvä mahdollisuus juurikin näiden psyykkisten, mun mielestä ihan oivien taitojen niin kuin, oppimiseen. Ja mä tiedän, että mä oon tänä vuonna itse valmentanut 10-vuotiaita poikia puoli vuotta. Ja mä niin kuin tiedän, että tosi pienet lapset oppii niin kuin upeita psyykkisiä taitoja. Kun me aikuiset vaan ymmärretään vähän niin kuin ihan inäsen tukea siinä tai antaa nimiä niille asioille, mitä siinä tapahtuu. Kun mä oon tänä vuonna kouluttanut opettajia, niin mä oon havainnut, että tasapaino tarkoittaa meille vähän erilaisia asioita. Osalle ihmisistä tämä kuva kuvastaa tasapainoa. Tosin yleensä alle 20% valitsee näistä kahdesta kuvasta tämän. Ja 80% aikuisista valitsee tämän. Mutta silti viidennes valitsi sen ensimmäisen kuvan. Ja se jotenkin kuvastaa niin kuin lasten, nuorten ja myös meidän aikuisten niin kuin kohdalla sitä, että tasapaino on aina persoonakohtainen asia, elämän historiakohtainen asia, mutta myös elämän tilannekohtainen asia. Ja meidän lapset ja nuoret tulee näihin mittaustilanteisiin niin kuin erilaisella tasapainolla. Tasapaino on aina liike, että se ei ole joku staattinen tila, joka me voidaan saavuttaa, vaikka me suomalaiset virheettömyyteen kansainvälisesti voimakkaimmin pyrkivänä kansana pyrimme niin kuin löytämään semmoisen jonkun oikean vastauksen. Tasapaino on aina liikettä. Mun mielestä purjehdus tai tasapaino lautaa hyviä esimerkkejä siitä, että mistä tasapainossa on niin kuin kyse. Niin kuin mittauksen tekijä ja mitattavat ovat vaihtelevissa tasapainon tiloissa, kun niitä tilanteita on, ja se on niin kuin normaalia elämää. Et siellä on se sitten fyysistä tai psyykkistä epätasapainoa, niin se on niin kuin normaalia. Mutta tasapaino on myös sellainen taito, jota voi niin kuin oppia myös tämmöisissä arvioinnin tilanteissa, kun tuntuu epämukavalta tai ahdistaa tai jännittää tai hävettää tai pelottaa. Niin ne on niin kuin keinoja myös siihen, että oppii niin kuin käsittelemään sitä, kun mielessä tuntuukin vähän niin kuin turvattomalta tai uudelta. Eli oppii niitä tasapainon. Vähän niin kuin purjehtija lähtisi niin kuin ensin vähän niin kuin vaan siitä rannasta pois. Ja sitten aina elämän mittaan vähän aina pidemmälle ja pidemmälle. Niin ne on niitä tasapainon taitoja, mitä me opitaan niin kuin tietyllä tavalla niin kuin vaan tekemällä elämällä. Ja niin kuin edellisessä esityksessä tuli just esiin psyykkisistä haasteista tilanteissa, niin mä oon ihan vakuuttunut, että jokainen suomalainen opettaja osaa arvioida sen tilanteen, että kun on niin kuin kohtuullista tehdä se jo erilaisilla keinoilla vaihtelevin yksin tai pienryhmässä, että silloin kun niin kuin nähdään. Ja itse oppilas- ja opiskeluhuollossa pitkään toimineena, niin rohkaisen todella siihen moniammatillisuuteen, että meillä on paljon osaamista niin kuin siihen, että niin kuin arvioida, että miten sitten, että jos on epävarma, niin konsultoida. Ihan tuolla niin kuin, laki- ja asetusteksteissä on, että koulupsykologienkin työn rooliin kuuluu konsultointi siinä kouluyhteisössä. Niin hyödyntäkää rohkeasti oppilashuollon toimijoita näissä asioissa. Mä halusin nostaa ihmiselle 4 tärkeää asiaa, joita tiede ja tutkimus uudestaan ja uudestaan aina nostaa. Nämä 4 asiaa nousee sekä hyvinvoinnin, terveyden, mutta ennen kaikkea motivaatiopsykologian kohdalla esille. Eli asiat, jotka moni niin kuin tiede ja tutkimus nimeää psykologisiksi perustarpeiksi. Niin kuin me kaikki tiedetään, meillä on ihmisillä fysiologisia perustarpeita, kuten kahvi, jota äsken saatiin nauttia, ja lämpö ja uni ja muut tämmöiset. Mutta psykologiset perustarpeet tarkoittaa sitä, että mikä niin kuin pitää mielen elossa, mikä pitää sen persoonan hengissä ja elossa ja hyvinvoivana. Ja
Kaikki me tiedetään, että jos nestehukka on ihmisellä, että on nestehukkaa, niin sehän vaikuttaa yksilöllisesti. Toinen meistä niin kuin pyörtyy ja toiselle tulee vaan vähän heikko olo. Samalla lailla niin kuin nämä neljä asiaa on sellaisia, että ne yksilöllisesti vaikuttaa meihin, että kuinka voimakkaasti me elämän historiasta, persoonasta tai elämän tilanteesta käsin niin kuin tarvitaan niitä asioita ja miten ne säätelee sitä. Mut tutkimus on pystynyt näyttämään, että nämä neljä on kulttuurista ja iästä riippumattomia asioita, tärkeitä kaikille meistä, niin opettajille kuin meidän oppilaille ja opiskelijoillekin. Mä itse ajattelen psykologina, että kuulumisen tarve on näistä kaikista voimakkain. Ja ehkä siitäkin syystä, että kuulumisen tarve on psykologisista perustarpeista ainut, joka on hengissä säilymisen kannalta välttämätön. Musta se on aika hevi tulos, että me tiedetään, että joku psykologinen tarve voi olla niin olennainen, että ihminen ei pysty elämään ilman yhteyttä. Eli ihminen on rakennettu joka tavalla, ja tämä myös aivotutkimus meille todentaa, ihmisellä on tarve yhteyteen, ryhmään, kuulumiseen. Ja Moven mittauksissa niin kun meidän on helppo rakentaa siinä alkutilanteissa tai tilanteeseen valmistumisissa sitä, että luodaan sitä me-henkeä, mistä mä aikaisemmin sanoin tuolla termillä me-pystyvyys tai minä-pystyvyys. Että luodaan sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta ennen, aikana ja jälkeen. Ja ne on niitä kannustamisen taitoja, mitä lapset ja nuoret oppii juurikin näissä tilanteissa, kun tehdään yhdessä, on yhteinen tavoite ja voidaan sopia, että mitä sitten vaikka lopuksi tehdään erilaisilla keinoilla. Ja niin kun näitä ei opettajan tarvitse keksiä itse. Voin kertoa, että meidän lapset ja nuoret keksii kyllä niin loistavia ja paljon luovempia mun mielestä kuin me aikuiset keinoja, millä yhteyden ja kuuluvuuden ja me-henkeä niin kun voidaan luoda ja rakentaa mittauksenkin tilanteissa. Mutta se on hyvä tietää, että se on meidän psykologisista perustarpeista voimakkain ja usein vaikuttaa meissä alitajuisesti sillä tavalla, että me ei niinku tiedosteta, että se niinku vaikuttaa. Elintapamuutosvalmennuksissa tämä on semmoinen, mikä näkyy niinku sillä tavalla, että ihminen jättää tekemättä asioita, jos niinku hän pelkää, että hän ei sit kuulu ryhmään. Ja se jotenkin kuvastaa sitä, että tämä on niin niinku syvässä meistä, että tämä psykologinen tarve saa meidät tekemään tai jättämään tekemättä. Ja jokainen meistä tietää, että mittauksen tilanteissa juuri tämä on ehkä se kipein kohta, että mikä just saa ehkä sitten jättää tekemättä, jos pelkää, että mulle nauretaan tai että mä oon huono. Se aktivoi heti sen alitajuisen tunteen sieltä ulkopuolisuudesta. Mikään ei sairastuta eikä ole niin kokonaisvaltaisesti kivulias tunne kuin ulkopuolisuuden tunne. Ja siksi niin kuin halusin mainita tästä perustarpeesta näin perusteellisesti. Sitten toisaalta eikö se olisikin niin, että esimerkiksi nämä erityistä tukea tarvitsevat eivät pääse mukaan, niin se on taas niin kuin automaattisesti ulos. Kyllä, ja juuri tässä sivuttiin tähän edelliseen esitykseen, että kuinka tärkeää, että ulkopuolisuutta ei missään, ei niin kuin erillisissä ryhmissä eikä tilanteissa tai tarpeissa myöskään, koska se rakentaa juuri sitä ulkopuolisuuden kokemusta. No sitten musta on ihanaa, että ihminen tyydyttyy osaamisesta ja kyvykkyydestä. Ja taas kerran Move-mittausten näkökulmasta, niin kuin mikä mieletön mahdollisuus niin kuin sitä, että lapsi ja nuori saa sen kokemuksen, että se osaa ja tietää, mitä tekee. Ja just se, että pystyy seuraamaan niitä mittauksia ja niin kuin näkemään niin kuin, että millä on vaikutusta niin kuin mihinkin. Koska ihmisen kolmas psykologinen perustarve on se, että tarve vaikuttaa asioihin. Ja tämä on just siinä, kun mietitään niin kuin tätä organisointia, että miten tämä tilanne järjestetään ja miten tätä pilkotaan tai kuka tekee mitä, niin se, että lapset ja nuoret pääsee mukaan vaikuttamaan siihen tilanteen kulkuun, se mikä nyt kyseisessä koulussa on niin kuin mahdollista ja järkevää, mutta kuitenkin se, että pääsee vaikuttamaan siihen juttuun, niin se on tosi tärkeä. Ja tämähän on mun mielestä luonteva osa Move-mittauksia, että lapset ja nuoret pääsee vaikuttamaan siihen ja olemaan niin kuin siinä mukana siinä kokonaisuudessa. Ja myös siinä, kun mietitään, että mitä sen jälkeen tapahtuu. Musta on tosi olennaista, että mitä mittausten jälkeen tapahtuu, koska se jotenkin merkkaa sitä, että mistä tässä on niin kuin kyse, mitä näillä niin kuin tehdään. No sitten ihminen on autonominen. Me tiedetään, että jokainen meistä on autonominen. Me ollaan vähän eri tavoilla autonomisia. Toiset enemmän, toiset vähemmän.
elämän historian tilanteen ja varmaan persoonankin kautta, mutta autonomia on meille kaikille tärkeää. Ja tämä on varmaan myös toinen semmoinen herkkä kohta tässä mittauksessa, että tunnistaa se, että milloin niin kuin ihminen ehkä jotenkin kokee menettävänsä sitä autonomiaa tai semmoista itsenäisyyttä siinä tekemisessä, että tuleeko sieltä joku semmoinen pelko jotenkin, että esimerkiksi hallinnan tunteen menettäminen, että kokee jotenkin, että ei hallitse tätä tilannetta. Ja siksi varmaan juuri se, että alussa hyvän tahtoisesti ja rauhallisesti me voidaan käydä läpi, että mitä tässä tapahtuu ja miten me tässä edetään. Et se hallinnan tunne on semmoinen luonnollinen osa sitä tilannetta. Kiireettömyys siis varmaan sitten monien kohdalla. Mutta nämä on niin kuin meille tärkeitä ja säätelee sekä meidän motivaatiota että hyvinvointia. Ja mä ajattelen, että nämä on asioita, jotka on mahdollisia. Että nämä ei ole mitenkään vaikeita asioita, vaan itse asiassa kauhean niin kuin luonnollisia asioita hyödyntää sit näissä mittaustilanteissa. Nämä on isoja ilmiöitä, mitä mä nyt tässä nostin, ja mä uskon, että nämä jää meille monelle niin kuin muhiintumaan. Ja näihin on niin kuin helppo palata sit vaan näihin dioihin. Kuitenkin semmoisia, että nämä kaikki on läsnä ihmisyydessä. Semmoinen asia, mikä mittaamiseen liittyy tosi usein, on se, että tässä ei verrata. Ja mä haluan artikuloida tämän auki, että ei verratakaan, mutta ihminen vertaa aina. Ja me ei pystytä ohittamaan tätä, koska pelkästään ihmisen tiedonkäsittelyn mekanismi perustuu vertaamiseen, iso pieni. Niin kuin tavallaan, että ihminen vertaamalla niputtaa asioita, jäsentää asioita, oppii asioita. Mutta sitten, jos me ajatellaan nuoruutta, että ikävuosina 10-20 nuori ratkaisee 3 isoa kysymystä kehityspsykologisesti. Kuka minä olen? Mikä tämä maailma on? Ja kuka minä olen tässä maailmassa? Niin me ymmärretään, että sehän tapahtuu vertaamisen kautta. Ja juurikin nuo edellä mainitut psykologiset perustarpeet on niitä kanavia tavallaan, että lapsi ja nuori miettii, että osaanko mä, pystynkö mä, pääsenkö mä vaikuttamaan, mikä mun itsenäisyys on tässä. Ja ennen kaikkea se kuulumisen tarve, joka on varmasti se voimakkain siellä. Mutta ihminen vertaa aina. Ja siksi mä itse psykologina mä rohkaisen, että näissä mittaustilanteissa voi monta kertaa olla parempi, varsinkin jos näkee, että siellä on semmoista ahdistusta, jännitystä, jotain semmoista välttämiskäyttäytymistä, niin artikuloida sitä, että te varmaan lähdette nyt vertailemaan tätä. Niin kuin tavallaan, että normalisoida sitä, että ihminen toimii näin. Että varmaan te lähdette nyt katselemaan täällä ja kiinnostaa muiden tulokset. Ja niin kuin purkaa pois se tavallaan semmoinen peikko sieltä ja sanoa, että ihmisen aivot toimii näin, ne vertaa. Ja tämän mittauksen tarkoitus on se, että sä lähdet tutkailemaan sitä omaa matkaa, omaa kuntoa, omaa suhdetta kehoon ja se hyvinvointi. Että tavallaan antaa lupa sille, mitä aivot väistämättä tekee. Ja sitten kuitenkin palauttaa siihen, että mikä tässä on funktio. Että hyväksyä se, että lapsi ja nuori vertaa ja viedä sitä sinne suuntaan, mikä tässä on tarkoituksena. Niinhän me kaikki täällä toimitaan. Meitä on ollut tänään monta puhujaa täällä. Mä tiedän, että jokainen meistä puhujista on miettinyt, että osaanko mä nyt sanoa täällä yhtä järkevästi kuin tuo mun edeltäjä. Ja kaikki me verrataan tietyllä tavalla. Se on ihmisen mekanismi ja luonnollinen ajattelun toiminto. Ja sitä kannattaa normalisoida mittaustilanteissa. Eli paluu tähän kysymykseen. Saa mut aika paljon palaamaan siihen, että missä ajassa me eletään ja kenen tämä kysymys on. Me tiedetään, että väsyneenä ihminen tekee negatiivisempia tulkintoja itsestänsä ja elämästänsä. Ja mä oon aidosti tosi surullinen, kun mä tunnen ihan hirveän vähän hyvinvoivia aikuisia. Kun mä luennoilla kysyn, että tasapainoluennolla, jota mä paljon pidän, että ketkä teistä on tasapainossa, parhaimmillaankin 20% nostaa kätensä. Ja tämä on yksi osa, aina kun me ollaan aikuiset ja lapset yhdessä tekemisissä, niin me ollaan malli meidän lapsille ja nuorille. Meidän tasapaino, meidän käsitys itsestä huolehtimisesta,
ja hyvinvoinnista on vahvin peili meidän lapsille ja nuorille. Ja esimerkiksi se, miten me itse nähdään itsemme, vaikuttaa voimakkaimmin siihen, miten lapsi ja nuori näkee itsensä tai ajattelee, että mikä on riittävää. Kun mä kysyn aikuisilta usein, että kuinka moni teistä on tyytyväinen omaan kehoonsa, 10% nostaa kätensä. Ja mä oon kiertänyt Suomeen nyt 15 vuotta viikoittain. 10%. Mikä viesti se on meidän lapsille ja nuorille asiassa, jossa mitataan kehoa tavallaan? Se on viesti siitä, että on kauhean vaikea olla riittävä, kauhean vaikea tykätä, kelvata. Ja sen takia mä nostin tämän kysymyksen esiin myös niin kuin meille lasten ja nuorten parissa työskenteleville, että mikä riittää ja kenen huoli tuossa ahdistuksessa niin kuin on. Nouseeko meillä huoli sen takia, että meillä on itsellä huoli? Koska ihminen väsyneenä huomaa toisen väsymyksen, alkaa hoitaa toista silloin, kun itse tarvii apua. Niin kuin mä aloitin sillä, että ihmisessä on elämä, niin mä haluan kääntää, siis tietyllä tavalla hyväksyä sen, että toi ahdistuksen miettiminen MOVE-mittauksissa on niin kuin adekvaatti kysymys. Ja samanaikaisesti rauhoittaa, että ihminen ei mene rikki kauhean helpolla. Ihmisessä on lukuisia mekanismeja, jotka pyrkii koko ajan tasapainottaa meitä, kertoon tasapainosta. Esimerkiksi jos lapsi ja nuori alkaa itkeen, niin sehän on niin kuin vaan merkki siitä, että tuntuu pahalta. Ei lapsi mennyt rikki siinä, vaan hänen terveet tasapainoiset mekanismit kertoo, että tuntuu pahalta. Itse asiassa se kertoo siitä, että lapsi on terve. Ja sen takia niin kuin tavallaan aikuisina ja opettajina meidän ei tarvitse pelätä, että kun sieltä tulee monenlaisia tunteita, tulee varmasti innostuksen tuntua, naurua, iloa, ja sitten tulee aikaa jo myös niitä pelkoja, ahdistusta ja häpeän tunteita. Mutta me voidaan luottaa siihen, että ihmisessä on myös psykologisesti elämä, mekanismit, jotka pyrkii tasapainoon. Ja ne on just niitä sitten, että me aikuisina, kun me havaitaan niitä, niin ne antaa meille mahdollisuuden jatkokeskusteluihin. Meidänkään ei tarvitse pelätä niitä. Ja tämä on ehkä isoin syy, miksi meidän aikuisten kannattaa olla itse kunnossa ja riittävässä tasapainossa, että me kyetään niin kuin havaitseen, kun nämä hälytyskellot sitten soittelee. Tämä on tosi iso aihe ja mä tuun jossain, nyt mä en ole ihan varma millä jaksolla, mutta mä tuun tuottaa materiaalia jollekin jaksolle niin kuin lisää tästä, mutta että niin kuin tosi tärkeä aihe ja voisin pitkäänkin näistä mielen valkosoluista puhua, mutta haluan tähän loppuun ottaa vielä katsauksen siihen, että miksi meidän ajassa kehon mittaaminen tai liikkeen mittaaminen on niin kuin arka ja herkkä paikka. Jokainen meistä on varmasti kuullut, että lapsesta tai nuoresta, joka tällä nyt mediakielellä sanottuna traumatisoitu jossain tämmöisessä mittauksessa. Me ollaan kaikki kuultu, niin kuin, että kuinka ahdistavaa se oli. Ja yksi, mikä liittyy tähän ilmiöön, on se, että meidän aika on edelleen hirveän mekanistinen. Eli näkee ihmisen niin kuin koneena, ja jos se kone ei toimi, niin se jotenkin pitää se virhe-elementti pyrkiä sieltä niin kuin deletoimaan. Eli meillä on todella niin kuin virheettömyyttä korostava ajattelu meidän ajassa. Ja tämä näkyy kasvatus- ja koulutus sosiologisesti sillain, että Suomessa tosiaan niin kuin lapset ja nuoret ja opettajat ovat tutkitusti poikkeuksellisen taitavia tunnistamaan virheitä, varautumaan virheisiin ja pelkäämään virheitä. Ja se näkyy myös ennen kaikkea tämmöisissä mittaustilanteissa, jossa on helppo niin kuin jotenkin havaita niin sanottu virhe, että joku tekee jotenkin väärin tai tekee liian vähän tai huonosti. Ja niin kuin, tämä on niin kuin se niin kuin meidän ajan käsitys ihmisyydestä, joka on rakentanut meille sitä. Milleniaalit on onneksi lähtenyt tätä murtamaan, mistä mä suuresti iloitsen. Tosin he ovat saattaneet mennä inasen vähän liikaa toiseen päähän jonkun mielestä, mutta niinhän se murros aina tapahtuu. Hedonistisuus meidän ajassa on edelleen ikävä kyllä taas sit puolestaan nousujohteinen ilmiö. Eli meidän aika on poikkeuksellisen mielihyvää korostava ja ihannoiva. Eli sellainen, että lapset ja nuoret on oppinut, että pitää tuntua hyvältä koko ajan. Ja se on epäterve ajatus.
elämään kuuluu monenlaiset tunteet. Tylsyys, ahdistus, mielipaha, suru, menetykset. Mutta yhtä lailla ilo, into, nauru, kaikki tämmöiset niin kuin toisenlaisetkin. Ja niin kuin mä ajattelin, että me aikuisena meillä on mahtava mahdollisuus tasapainottaa tätä epätervettä ja epätasapainoista ajatusta, että pitäisi tuntua koko ajan hyvältä. Koska elämä ei tunnu koko ajan hyvältä. Ja just aikuisena me voidaan opettaa lapsille ja nuorille sitä, että ei tarvitse tuntua koko ajan hyvältä, saa tuntua pahalta. Ja niin kuin, että elämä saada välillä tuntuu pahalta. Saatteko kiinni? Joo. Ja tämä näkyy vaan sit juurikin silloin, kun joutuu menemään sinne niin sanotulle epämukavuusalueelle. Mutta sitä voi just kääntääkin sitä harmituksen aluetta sinne, että se onkin sitä kokemusaluetta. Et nyt pääsette kokeilemaan vähän ja te opitte ehkä uusia tunteitakin tässä nyt tämän mittauksen aikana. Ja voidaan sanottaa niitä tämän mittaustilanteen jälkeen. Eli kokonaistaa sitä käsitystä ihmisyydestä, että et keho, mieli, ihmiset. Että se on se psykofyysis-sosiaalinen kokonaisuus. No, kehoon liittyen varmasti se individualismi, eli se käsitys siitä, että ihminen onnistuu, ihminen epäonnistuu, näkyy meidän lapsissa ja nuorissa somen kautta hyvin voimakkaasti edelleen. Ilouutisena voin meille kaikille aikuisille täällä kertoa nyt, että individualismi on tullut tiensä päähän, eli yksilökeskeisen aikakauden aika on lähtenyt murtumaan, ja mä olen vilpittömän onnellinen, koska sen hinta on ollut hirveä, varsinkin meidän nuorissa. Käsi kädessä individualistisen ajan kanssa on mennyt länsimaissa samassa kasvukäyrässä ahdistus- ja masennusoireisto, ja se ei ole sattumaa. Siksi olen ihmisenä onnellinen, että päästään elämään sellaista murroskohtaa, jossa yhteyden aika alkaa saada tilaa sitä, että tehdään enemmän yhdessä ja jaetusti asioita, ollaan kanssalaisia, kuten psykologia nykyään ihanasti asian ilmaisee. Tästä alajuonteena MOVE-mittauksiin se, että keho on meille intiimi asia. On eri asia mitata sitä, että montako adjektiivia osaa vieraalla kielellä tai miten matikalla kertolaskuja tai mitä tahansa niin kuin tekee sinne paperille. Mutta silloin, kun sä oot kehos kanssa, niin näin yksilökeskeisessä, mekanistisessa, ulkonäkökorosteisessa ajassa keho on poikkeuksellisen intiimi asia. Ja se on hyvä niin kuin tiedostaa. Ja ikävuosina me tiedetään, että niin kuin murrosien skaala menee niin kuin niin isolla haarukalla niin kuin tyttöjen ja poikien kohdalla, niin jotenkin se, että sieltä vitosluokastakin lähtien jo niin kuin siellä on niin kuin niin monenlaista niin kuin kehon tilaa ja niin kuin ulkonäköön liittyvää kysymystä, niin tämmöisissä tilanteissa, missä se keho on niin kuin läsnä, niin se on arka asia. Ja sekin on yksi sellainen asia, että me voidaan taas normalisoida sitä, että voi tuntua jännältä nyt tehdä tässä muiden nähden tämmöisiä näin, että koska keho on meille sellainen hirveän oma ja arka asia. Me voidaan puhua siitä, että keho on arka tai intiimi asia. Se normalisoi silloin sitä suhdetta, että okei, mä en ole outo, kun mä jännitän olla sortseilla täällä ja mua mitataan. Vaan normalisoida sitä. Toiset jännittää, toiset ei. Mutta just niin kuin mä aiemmin sanoin, että 10% aikuisista on tyytyväisiä kehoonsa, niin kyllä tässä on meillä kaikilla varmaan aika niin kuin tuttu ilmiö kyseessä. Mä ajattelen, että tervettä aikuisuutta, tasapainosta elämää meidän lapsille niin kuin rakentaa semmoinen ihmisyyden käsitys, että mennään sieltä joko tai ajattelusta sekä ettään. Ja nimenomaan aikuisena, että me opetetaan sitä. Opetetaan kehoa mielen yhteyttä. Opetetaan sitä, että voi tuntua erilaiselta, oudolta, jopa vähän ahdistavalta, jännittävältä. Sitä, että me kokonaistetaan ihmisyyttä ja ihmisyyden niin kuin tunneskaalaa, ajattelun jotenkin sitä kirjoa. Ja sitä, että nousee uusia kysymyksiä, vähän erilaisiakin ehkä. Nimensä mukaisesti jokainen meistä ymmärtää, että ahdistus tuntuu pahalta. Ja samanaikaisesti mä niin kuin ajattelen, että niin kuin sitä välttämällä me tehdään karhunpalvelus jokaiselle lapselle.
Ja samanaikaisesti, niin kuin ennen sanoin jo tuossa, että jokainen aikuinen meistä ymmärtää, että sit kun se ahdistus on kohtuuton, niin silloin tehdään sitten me joustetaan ja mietitään vaihtoehtoja. Mutta että niin kuin se semmoinen niin kuin semmoinen normaalin elämään kuuluva jännittäminen ja ahdistus ja niin kuin uuden kokeilu ja katseiden alla oleminen tai mitattavuus, niin ne on mahdollisuuksia oppia juuri niitä alussa mainitsemiani psyykkisiä taitoja, siis ihan oiva mahdollisuus. Juuri rajallisuuden kautta, tai oikeastaan vain ja ainoastaan rajallisuuden kautta, ihminen tulee kokonaiseksi. Ja tämä on sellainen paradoksi. Ihminen ei käytä mihinkään niin paljon energiaa kuin oman rajallisuutensa peittämiseen, vaikka juuri ja vain ainoastaan sen kautta jokainen meistä tulee kokonaiseksi. Ja siksi jotenkin niin uskaltautua rajallisuuden äärellä olemaan on meidän aikuisten vastuu, sen opettamista, että me alettaisiin myös jokainen aikuinen olemaan tyytyväisempiä itseemme, myös kehon alueella. Se on myös sitä persoonan oppimista. Mä laitoin aika isot statementit tänne loppuun, jotta ne rohkaisis meitä rohkeasti niin kuin tekemään ja normalisoimaan asioita, jotka on hyväksi meidän lapsille ja nuorille. Mikä on niin hyväksi niin kuin se jotenkin, että me kokonaisvaltaisesti huomioidaan alakoulusta lähtien lasten ja nuorten kokonaisvaltaista hyvinvointia. Sitä, että keho vaikuttaa mieleen ja mieli vaikuttaa kehoon. Se on kaikista kokonaistuvaa maailmaa. Mä menen aika tunteikkaaksi, kun mä sanon tämän viimeisen dian. Mutta kun mä tätä mietiskelin viikonloppuna, niin mä vilpittömästi ajattelen niin. Koska mä tiedän, että MOVE-mittaukset on vaativa keissi opettajalle. Se vaatii monenlaista keskittymistä ja venymistä ja joustamista ja rajojen laittamista. Ja pohjimmiltaan niin kuin ihan mieletöntä hyvää asennetta, joka mun mielestä pohjimmiltaan on rakkautta lasta kohtaan ja lapsen hyvinvointia kohtaan. MOVE on varmasti matka niin yksilöinä kuin meille yhteisönä ja yhteiskuntana. Ja ollaan rohkeita tässä. Kiitos kaikille. Sitten tuleeko täältä kysymyksiä? Mä itse asiassa varmistan sen sulta toisesta päästä, että onko tuonne verkkoon tullut. Mulla ei ole toi striimi auki, niin mä en näe niitä, koska ne tulee osittain sinne. Niin mulla on vaan verkkoympäristö tuossa auki. Odotetaan, niin jos tässä saat jo jotenkin siis kiitos siitä, on niin jotenkin ihan raikasta kuunnella erilaisilla tavoilla sanallistaa sitä, mitä niin kuin, ehkä toiselta puolelta ajatellaan, mutta jotenkin kuulin, että on hyvin samanlainen viesti ja kauniilta sanoilta, että saan vähän lainata sun sanoitusta jossakin kohtaa, ja. Niin ihana juttu. Ja sitten jos ajattelen liikunnan opetusta, niin tuo aikuisten asiat. Me on vuosikymmeniä pyritty tuomaan sitä, mitä liikunnan opetus tällä hetkellä on, niin se aina nousee ne vanhat jutut, että pyörii ja pyörii, että sieltä jotenkin väistämättä aikuisten, että me niin kuin aikuiset osattaisiin antaa lapsille mahdollisuus. Aikuisten roolista täällä puhutaan, en tiedä kuuluko sinne mitään tuolta kauempaa, mutta siitä, että mikä se meidän aikuisten mahdollisuus ja rooli tässä kaikessa on.